Ja morjesta kaikille! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä olisi aiheena ensimmäistä kertaa Lego-tapahtuma. Eli me mennään tonne Ilmailumuseolle Vantaalle ja siellä on Palikka Takomon järjestämä Palikat lentoon Lego-tapahtuma. Eli aiheena on kaiken näköistä lentävää, mitä on sitten rakennettu Legoista. Lähdetään suuntaamaan kohti Ilmailumuseota ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Nyt näyttää siltä, että ollaan tulossa oikeaan paikkaan, kun siinä on tommonen vanha, onko toi joku DC3 vai mikä se mahtaa olla? Joo, tännehän päästään melkein oven eteen. No niin, ja nyt mulla olisi täällä haastattelussa pari Palikka Takomon jäsentä. Meillä olisi täällä Ilkka Vinkanajo ja Jussi Kinnula. Alright, kiva kun pääsitte haastatteluun. Te voisitte alkuun vähän kertoa Palikka Takomon toiminnasta, kuinka pitkään olette ollut itse mukana tässä ja minkälaista kaikkea tapahtumaa ja muuta järjestätte? Mitä itse ollut mukana, niin oliko se nyt 2019-2020, kun tuli liityttyä. Ollaan Suomen aktiivisin Lego-yhteisö ja meillä mahtuu monenlaista rakentajaa mukaan. Että kaikkia löytyy keskiajasta avaruuteen ja niistä lentokoneisiin. Ja aika paljon keskittyy tähän omien teosten tekoon, mutta meillä mahtuu kyllä kaikenlaista, että löytyy myös settien keräilijöitä ja settien rakentajia ja figuurikeräilijöitä ja vähän kaikki, mikä vaan Legoihin liittyy. Yes. Samoihin aikoihin Ilkan kanssa on tainnut liittyä Palikka Takomoon ja sitä ennen me Ilkan kanssa niin aloitettiin noita junia tosiaan tekemään ja melkein voisi silleen Palikka Takomosta niin tuo Tuomas Kukkamaahan niin oli, joka keräsi tosiaan näitä vähän eri Lego-harrastuksen puolella olleita tälleen mukaan ja sitten houkutteli tähän, että taisi olla mulla ja Ilkallakin eka tämmönen mielipide, että niin ei me ruveta tekemään tämmöisiä isoja modulaarijuttuja, mutta niin se mieli muuttuu. Just näin. Joo, ja se on hienoa, että on tuommoista yhteisöllisyyttä, että yhdessä tehdään ja rakennetaan isoja kokonaisuuksia ja se on kiva kanssa, että on erilaisia Lego-harrastajia tässä porukassa. Kuinka monta harrastajaa teillä on tässä Palikka Takomossa ja miten tähän toimintaan pääsee mukaan? No siis maksaneita jäseniä meillä on noin 100 tällä hetkellä, en muista tarkkaa lukua tähän hätään. Sitten fooruminhan on kaikille asiasta kiinnostuneita täysin ilmainen liittyä, että sitten se yhdistys on vielä erikseen siinä asiassa, mutta foorumille pääsee kuka tahansa halukas mukaan. Koodia on pojan taikoa videolle sitten. Tästä löytyy sitten tämä koodi, mistä voi liittyä. Minkä verran jäsenmaksu on vuodessa? No, paljonko se nyt oli tälle vuodelle? 20 €. Siinä niin sitten saa käytännössä jäsenetuna niin ainakin on massatilaukset tai kimppatilaukset. Ja kimppatilaushan tosiaan sitten tarkoittaa, että vähän halvemmalla tilataan palikoita yhdessä. Yksi mihin menee nyt jäsenmaksuja on nämä eri kilpailujen palkinnot. Jäsenistä järjestetään useampia kilpailuja pitkin vuoden ja siinä sitten on osallistujien määrästä riippuen erilaiset palkinnot. Kyllä. Alright, te olette vannoutuneita junamiehiä, niin voitaisiin ottaa kameraa vähän tuohon lähemmäs teidän junarakennelmaa ja pääsisitte siitä kertomaan, että minkälaista rakennelmaa teillä on tässä tapahtumassa mukana. Tätä on edelleen uusin dieselveturi DR19. Tämäkin on nyt tällä Legon Power Up-tekniikalla ja sitten on kolmannen osapuolen valot tuonne viritetty, kun tähän ei mahtunut kuin yksi näitä vastaanottimia ja tuohon Power Upiin kun saa vain 2 lähtöä, niin ne on sitten nämä molemmat telit on moottoroituja, että tämä jaksaa vetämään pitkään junaa. Ja sitten kun nämä telit vie molemmat lähdöt, niin sitten valot pitää hoitaa jollain muulla tekniikalla. Jos on tällainen 2-moottorinen tai molemmat telit vetää, niin kuinka monta vaunua siihen teoriassa pystyisi laittaa perään? Ja tätähän aina sitten monesti messujen lopulla sitten testataan, että kuinka pitkään niitä saadaan aikaan, että siinä on monta veturia ja monta vaunua, että
siinä muodostui oikeastaan esteeksi eniten se, että miten nämä magneettiliitännät kestää. Että sitten kun aletaan tekemään näitä ennätysjunia, niin joudutaan laittamaan veturi tai 2 tuonne perälle vielä työntämään, että se pysyy kasassa koko nippu. Mikä on teidän ennätysjuna? Se saattaisi olla parisenkymmentä vaunua ja sitten vetureita vielä päälle. Mutta tosiaan, niin jos haluaisi niin vielä pidemmän sille, että veturit olisi tuossa niin keulalla, niin silloin pitäisi melkein käyttää magneettien sijasta puomikiinnitystä. Ja tosiaan meillä ennätys niin teos, jossa oli junarataakin mukana, oli niin semmoinen vajaa 74, ja siitä varmaan junaradan osuus olisi myös ollut 1/3, että semmoinen joku 25-34, ja se on yllättävän paljon, että tämä pöytä on niin sen 64. Joo, no se alkaa olla kyllä valtavan kokoinen. Onko tämmöistä suurteosta tiedossa, koska seuraavan kerran olette tekemässä? Tietääkseni mitenkään lukossa ne aikataulut, mutta syksyllä yritetään saada pääkaupunkiseudulle isompaa tapahtumaa. Joo, Mitenkään. pyrin olemaan itsekin siellä sitten mukana. Olisi hieno nähdä semmoinen suurempi ratateos. Tääkin on toki hieno, mutta aina suuri on hienoa. Hyvä, hei, kiitos. Siinä oli mun kysymykset tällä kertaa. Kiva, kun pääsitte haastatteluun. Kiitos. Kiitos. No niin, täällä on yksi näyttelyn hienoimmista teoksista esillä, Tylypahkan linna. Ja mulla on tässä vieressä mestariteoksen tekijä. Kerrotko alkuun vähän, että mistä tähän teokseen inspiraatio on syntynyt ja kuinka paljon siinä on palikoita? No inspiraatiohan on tullut ihan Harry Potterin maailmasta ja elokuvista pitkälti, että niitä on pikkupoikana katteltu. Ja palikoita on arviolta noin 50 000, että vesialue on itsessään ehkä noin 10 000 palaa, että siitä voi jokainen arvioida, että miten lähellä se 50 tonnia on. Joo, palikoita on 50 000, niin mitä arvioisit teoksen painoksi? Torni painaa 15 kiloa, sen mä oon punninnut, niin ehkä noin 50 kiloa. Joo, tässä on aika paljon käytetty erilaisia rakennustekniikoita. Mitkä on sun mielestä ollut niin kuin kaikkein onnistuneimpia tässä teoksessa? Varmaan toi tornin sisäosien noi elävät maalaukset ja ehkä toi kasvillisuus, että mä oon hienosti saanut noi maanmuodot tonne rakennettua, että niistä mä oon eniten ehkä ylpeä. Jes, missä oli ehkä eniten niin kuin haastetta tässä rakentamisessa? Toi tornin pyöreä muoto ehdottomasti, että se saatiin kestäväksi, kun se alkaa olla noin paljon korkeutta, niin siinä tulee omia haasteita sitten, että miten se saa pysymään kasassa. Meinaatko pitää tämän kasattuna vai tuleeko tämä tämän tapahtuman jälkeen sitten puretuksi? Ja jos tulee, niin mikä on seuraava steppi näille palikoille? 50 000 palikkaa, niin tässä on aika paljon mahdollisuuksia, mitä lähtee rakentamaan. Mä vähän arvon sitä vielä, että nähdäänkö tämä vielä jossain tapahtumassa, mutta mulla on jo merirosvoaiheinen teos niin kuin alkanut. Mutta sitä sit tiedä, että tuleeko ne samaan aikaan johonkin vai tuleeko se merirosvohomma sitten vasta ensi vuonna ja tämä nähdään vielä piipoossa syksyllä. Aika näyttää. Hyvä. Hei, kiitos paljon haastattelusta. Tämä oli ihan mahtava teos ja toivotaan, että tämä nähdään vielä jossain ja sen jälkeen jään odottamaan innolla sitä merirosvoteosta. Kiitos. Yes, kiitoksia. No niin, ja nyt meillä olisi täällä haastattelussa sitten Lego Masters 3. kaudelta Niina ja Saija. Kiva, että pääsitte mukaan haastatteluun. Voitaisiin alkuun mennä vähän tuohon teidän Lego Masters taipaleeseen. Te olitte loppupeleissä sijalla 2, niin kuinka paljon jäi harmittamaan, että finaalissa kuitenkin sitten ei tullut kultaa? Kyllähän se toki vähän harmitti, mutta niinku mun mielestä kaikki finaaliteokset oli niin upeita, että ihan kuka tahansa olisi kyllä voinut voittaa niistä pareista, ketkä sinne pääsi. Kyllä, ja teidän teoshan oli semmoinen 2-dekkinen mankka ja siinä oli sitten vähän postapokalyppistä meininkiä ja dinosauruksia ja muita, niin olisiko sen teoksen voinut vielä tehdä paremmin, loppuko aika kesken vai oliko siinä jotain semmoista, mikä jäi harmittamaan? No olisi siis voinut varmasti tehdä paljonkin paremmin. Mä luulen, että siinä iski vähän sellainen turnausväsymys, että oltiin siinä aika pitkään keretty jo rakentamaan useampi jakso, niin jotenkin ei sitten vaan niin kuin enää lähtenyt niin hyvin kuin noilla voittajilla.
Yes. Ja varmaan se, että kun rakennetaan tuommoisessa aikapaineessa ja vielä se, että tietää, että sitä kuvataan, niin varmaan tuotti omat haasteensa siihen tekemiseen. Kuvauksia tehtiin ympäri Suomen, niin mikä oli teidän mielestä kivoin paikka, missä kuvattiin? Mä tykkäsin siitä Tytyrikaivoksesta. Vaikka siellä olikin vähän vilponen, mutta jotenkin niin se oli semmoinen kaikista erilaisin kokemus rakentaa siellä alhaalla. Joo, se on kyllä hieno paikka. Siellä on tullut itsekin joskus vierailtua, niin on ihan kokemus. Mikä teidän mielestä oli paras teos kisassa ja mikä oli sitten semmoinen, missä olisi voinut vielä olla parempi? Mitäs me rakennettiinkaan? No varmasti ne, millä me voitettiin jaksoja, niin niistä nyt varmasti näkyy se, että oltiin niissä onnistuttu ja varmaan tyytyväisiäkin oltiin kaikkiin niihin meidän voittoteoksiin. Tytyrin kaivoksen jakso, niin se teos oli tosi hyvin onnistunut ja sitten teatterissa niin siellä kanssa musta onnistuttiin hyvin. Niin. Hei, mun lemppari oli kyllä se lamppu. Joo, se oli jotenkin semmoinen tekninen saavutus. Ja oliko joku muu kysymys vielä? Oliko joku, mikä olisi voinut tehdä vielä paremmin? Vai. Ilmeinen. Joo, se Hyvinkään ilmalaiva, niin se jäi pikkusen harmittamaan, kuten tästä ehkä voi huomata, että Joka jäi vähän hampaatolla. Joo. Hyvä. Joo, ja ilmeisesti ainakin se, myös se yksisarvisrekka oli aika kova, koska siitähän te otitte voiton silloin sitten siinä jaksossa. Jakson voitto ei tullut meille, mutta me ajettiin kaikista parhaiten sillä rekalla. No, saitte ainakin parhaan suorituksen tällä rekalla, niin se oli muutenkin kyllä hieno. Te olette mukana tämmöisessä niin kuin ylipäätään aikuisten Lego-yhteisössä, niin haluatteko siitä vähän kertoa, että millainen yhteisö Suomessa on ja miten siihen pääsisi mukaan? Joo, no tässä käsittääkseni palikkatakomosta on jo useamminkin henkilön toimesta puhuttu, mutta yleisesti ottaen niin on useitakin paikkoja, että palikkatakomolla olisi foorumi. Sittenhän täällä on tämä Suomen palikkayhteisö, on myös, heilläkin on foorumi. En ole siellä nyt itse vielä, niin en osaa sanoa, miten sinne pääsi, mutta semmoinen on. Sitten tietysti Discordissa on aika paljon porukkaa nykyisin. Se taitaa olla ehkä suosituin alusta WhatsAppin lisäksi, missä keskustellaan leikoista. Ja tietysti jonkunlainen yhteisö on myös Instagramissa. Ihan siellä seuraillaan toisiamme ja katsellaan inspiraatiokuvia ja muuta tämmöistä. Mukavaa, jos niinku vähänkin kiinnostaa tulla kaappirakentamisesta ulos. Meitä on paljon, satoja. Joo, kyllä, ja tuntuu, että nykypäivänä toi niinku aikuisten rakentajien yhteisö sen kun kasvaa vaan Suomessa, niin olisiko teille vielä jotain semmoista niinku kannustuksen sanaa niille rakentajille, jotka ajattelee, että taisi jotenkin niinku noloa lähteä rakentamaan aikuisena Legoa, jotain, että niinku, jotain kannustusta siihen? No jos yhtään kiinnostaa, niin kannattaa kokeilla. Että meitä on monia aikuisrakentajia ja ei tarvitse olla mitään suuria taitoja. Itsekin olen lähtenyt aika nollasta liikenteeseen muutama vuosi sitten. En ollut rakentanut. Viimeksi rakensin lapsena ja sitten vaan lähdin tekemään, niin siitä se lähtee. Kuinka pitkään te olette harrastaneet? Mitähän? Valehtelisin, jos mä sanoisin, että mä oon ehkä 5 vuotta ollut näissä hommissa mukana. Ja mulla on 12 vuotta sitten mä löysin uudestaan palikat semmoisen arkkitehtuurisetin kautta, missä oli pelkästään valkoisia paloja. Sitten muutaman vuoden päästä laajensin sitten näihin värikkäisiin. Jes, ja teillä on tänään täällä näyttelyssä mukana tämmönen ihan mahtava, upea ilmalaiva. Niin voitaisiin ottaa vähän kameraa lähemmäs ja pääsisitte kertomaan, että mistä tähän settiin on syntynyt inspiraatio ja mitä onnistumisia tässä on tapahtunut, hienoja yksityiskohtia, mihin olette tosi tyytyväisiä tai missä oli haastetta silloin, kun te tätä rakensitte. Joo, eli tässä tulikin jo ehkä vähän ilmi, että mikä tämän tarina on, miksi me teimme juuri tämän ilmalaivan tänne. Eli jos tosiaan olette katsonut sieltä telkkarista sitä meidän
Hyvinkään jaksoa, jossa me rakennettiin tämmöinen samantyylinen, mutta huomattavasti karumpi versio siihen kilpailuun, niin vähän se jäi silleen mietityttää, että niin me oltaisiin voitu tehdä se vähän paremmin, jos aikaa olisi ollut enemmän. Niin nyt me päätettiin sitten, että niin ajan kanssa teemme huolella tämän, ja tämä on nyt tehty silleen, että me ollaan rakennettu tämä etänä, että mä oon tehnyt tämän laivaosan täältä alhaalta ja Niinan käsiala on sitten tämä pallo yläosa tässä. Ja sitten me vaan toivottiin, että saadaan onnistuneesti yhdistettyä ne ja roikkumaan sitten kattoon tänne ilmailumuseolle. Olisiko mulla jotain lisättävää? On mahtavaa rakentaa tälleen parityöskentelynä, kun yhtäkkiä vaan puolet teoksesta on valmis, eikä itse ole tarvinnut nähdä yhtään vaivaa se eteen ja sitten se on hieno. Niin suosittelen kokeilemaan. Mikä on semmoinen, mihin te olette niinku tosi tyytyväisiä tässä? Mikä onnistui niinku hienosti? No siellä Lego Mastersissa jäi harmittamaan se, että kun täällä oli tarkoitus olla tämmöinen steampunk-laiva, niin sitten tämä vaatii paljon tuommoista kriiplausta ja koristelua ja siihen ei siellä riittänyt aika, niin nyt on niinku ajan kanssa saanut miettiä, että minkälaisia yksityiskohtia halutaan tähän laivaan, niin ne on musta onnistunut tosi hyvin. Joo, mun mielestä niinku ehkä hienoa tässä on jotenkin se, että miten me saatiin niinku, tavallaan ehkä aika pienellä koordinaatiolla niin sovitettua nämä värimaailmat yhteen, että näitä ei silleen niinku ehkä äkkikatsomalla arvaisi, että on tehnyt 2 eri ihmistä eri paikoissa. Silleen tuli ainakin tämmöinen niinku omaan silmään harmoninen kokonaisuus, että on kyllä ihan tosi tyytyväinen tähän lopputulokseen. Joo, on kyllä siis tosi upea ja just toi korostuu, että ei ajattelisi, että 2 ihmistä on tehnyt tätä eri paikoissa, että voisi kuvitella, että tässä on vähintään niin kuin samassa tilassa oltu koko ajan rakentamassa, että on niin hyvin tämä tasapaino tässä värimaailmassa ja muutenkin. Mutta hei, kiitos kun sain teidät haastatteluun. Tähän näin oli kiva päästä tutustumaan ja kuulemaan vähän Lego Masters-kuulumisia ja samalla sitten vielä tästä ilmalaivasta tarinaa, niin ei muuta kuin kiitokset vielä. Kiitos. Kiitos. Noniin, Lego-tapahtumassa käyty ja paljon mukavia ihmisiä ja muutenkin hienoja rakennelmia ja hieno kokemus kaiken kaikkiaan. Voin suositella lämpimästi ihan jokaiselle, ketä Legoista on vaan kiinnostunut. Ja toki myös toi Palikkatakomon toiminta vaikutti mielenkiintoiselta ja päätin ainakin itse siihen nyt liittyä sitten mukaan ryhmään, niin saadaan jatkossakin tämmöisiä hienoja tapahtumia sitten aikaiseksi. Ai niin, ja meinas jopa unohtuu sanoakin tässä, mutta tapahtumassa hierottiin myös pikkasen kauppoja, eli sieltä tarttu matkaan tää Camino Training Facility setti. Mullahan on näitä jo 1 kappale olemassa aikaisemminkin, mutta mä en oo kehdannut sitä avata sen takia, että kun niitä on vaan 1, niin nyt kun niitä on 2, niin eiköhän tästäkin päästä jonkunnäköinen arvostelu tekemään. Mutta tää oli kiva löytö ja tää ei ollut mun mielestä pahahintainen. Mä lähdin tästä tinkaamaan. Myyjä sanoi, että saat 25 €. Mä sanoin, että en oo ihan niin ryöstäjä. Maksoin tästä 30. Se oli musta ihan sopiva hinta tästä. Avaamaton setti. Hyväs kunnoslaatikko ja kaikki. Joo, sen verran täytyy kyllä sanoa tuosta tapahtumasta vielä se, että oli upeita teoksia. Oli tosi erilaisia. Kaikki ei ehkä ollut nyt just siihen niin kuin ilmailuun liittyvää, mutta ei mun mielestä tarvinnutkaan. Oma suosikki tuolla tapahtumassa, tai omat suosikit tuolla tapahtumassa oli se Harry Potter-linna. Se oli mun mielestäni ihan tosi siisti. Siinä oli mahtavia yksityiskohtia. Mä tykkään itse tarkkailla just tommosia isoja dioraamoja. Sieltä löytyi niinku tosi paljon kaikkea semmoista, mitä ei edes tohon videolle sitten saatu. Sitten toisena suosikkina oli se ilmalaiva. Se oli ihan mahtavan upea, hieno kokonaisuus. Siinä myös hienoja yksityiskohtia. Junat oli kivoi, niitä on kiva seurata. Ne rekat oli hienoi. Kaikki oli mun mielestä hienoi. Ja ennen kaikkea se oli kiva, että siellä oli niinku tosi hyviä tyyppejä. Tuli uusia tuttavuuksia. On kiva mennä myös seuraaviin tapahtumiin sitten tekemään sisältöä.
ainakin vähintään sisältöä. Ehkä mahdollisesti joskus vaikka jotain omia luomuksia sitten laittaa esille, mutta katsotaan sitä sitten tulevaisuudessa. Liittykäähän kaikki Palikkatakomon jäseniksi. Siellä on kuitenkin ihan hyviä jäsenetuja ja ennen kaikkea siinä olisi kiva, että tommosia tapahtumia tulisi jatkossakin. Eli tommosen tapahtuman järjestäminen on ihan valtava duuni. Se tarvii tietenkin niin kuin ennen kaikkea aktiivista porukkaa, jotka niitä järkkää ja toki myös sitten varmasti jonkun verran sitä budjettia, että pystyy tommosia pistämään pystyyn. Mutta ei mitään, hei kiitos kun jaksoit katsoa videon loppuun asti. Paina peukaloa, nakkaa kommenttia, ootko sä käynyt tommosissa Lego-tapahtumissa. Muista myös tilaa tää meikäläisen kanava ja me nähdään seuraavalla jaksolla. Se on moro!